Ketä meidän joukkueessa on hyvä kaikessa, mutta ei koskaan, koskaan laulu. Kyllä. Lähdetään radella. Lähdetään radella. Tää on seurannut minne sota pelejä. Ei vaan. Okei. 71 pääsin ihan jees. Aika silleen. Tiedätkö se mitä? No. Tää on kultakortti. Niin, se on pakko olla joku noista. Staroista. Staroista. Siinä on monta vaihtoehtoa. 76. Mutta tietysti tää... Shotti. Mä veikkaan, että... Ei voi kärki. Mä veikkaan, että paljastaa mulle, ketä tää on. Siis ei voi olla kärki. Ei oo teemme ainakaan. Ketä meidän joukkueessa on hyvä kaikessa, mutta jos ei koskaan laulu. Glenn. Toi voi oikeesti olla Glenn on yllättävän nopea kans. Eikö se oo? On. Fisikun 76 on kyllä maata. Pieni vaho. Niin. Häsin 76. Puolustaa. Siis dribbling. Siis mä antaisin enemmän. Joo. Mut mä ymmärrän. Ja tääkin olis 80, jos se joskus laukais. Niin olis, kyllä. En mä tiedä 80. Kyllä mä oon messissä tossa kyllä, Glenn. Musta tuntuu, se on vähän tällainen, että se joka paikka, kaikki hyvää. Ei oikein mitään niinku heikkouksia. Paitsi shot. Niin. Koska se lauo. Se ei koskaan lauo. Toinen mitä mä miettisin on Röbel. Ei Röbel, ei voi olla. Ai, 60 shot, Röbel on hyvä laukaus. Niin on. Ei oo ikinä 60. Nyt jos tää on Röbel, niin ei oo Röbel, ei oo Röbel. Ei oo. Kaikki nää matchat. Niin matchat. Sanotaan mä Glenn. Kyllä sanotaan Glenn. Sanotaan Glenn. Kyllä on. Joo. Ei. Tästä pitäisi lähteä arvoamaan. Näkyisi. Kyllä mä sanoisin, että tää on puolustaja melkein. Tai ei. Olisiko alempi KK? Aika alhaalla kentällä kuitenkin. Niin, mullakin tuli ekana ehkä Rade mieleen. Fyysinen, hyvä puolustaa. Kriblingiinkin löytyy. Olisiko ketä puolustaja se voisi olla? Se on kaikki vähän tämmöistä niinku samanlaista. Eikö puolustaja se ole yleensä vetoa? Mä en voi olla niin, että makkakaan on lahja kuin puolustaja. Kyllä. Lähdetään Rade. Mennään, lähdetään Radella. Oi voi. Okei, okay, mennään 2-2. Sitä onko se on tullut meistä? 71 passing. Leankin on 71 passing. Nyt mä menetin Röbää. Tää voi olla muuten Röbä. Shotti kato. Niin. Peis. Mut se on kyllä fyysisen. Niin jo. Mut tiiätsä, kun sä tiedät, että ei voi antaa liikaa, ei, mutta se koko homma nousi. Defending this. Eli tää on... Tää on saanut minne sata pelejä. Ei vaan. Kyllä. Okei. Tää on Röbä. Tää on Röbä. Mä veikkaan. 54 defending. Tää on Röbä. Ei kyllä. Joo, kaikki yli 7. Kaikki nää hyökkäys. Joo. Niinku. Toi pitäis olla vielä. Niin pitäis. Mut... Mennäänkö me Röbä? Mennään. Kyllä mä sanoisin. Aika saletti. Ehkä. Joo. 2-2.